Hyvää iltaa tältä Miesluola Growista. Ajateltiin, että kuvataanko ihan huvikseen tämmöstä itelle talteen ja miksei muillekin ketä kiinnostaa, niin kuvataanko tehdään aatotallia. Ollaan ovi rakennettu tähän, että tiedä miten on tapahtunut. Ovi saatiin kiinni. Ei oo oikein tehty. Hallå, vad gör du för någonting? Vad fan? Kan inte ta en kort ju. Tämmönen autotalli pitäisi saada. Tuonne tullaan nosto-ovi. Ei se tämmönen autotalli. Niin, ikkuna. Tästä tehdään. Meillä ei ole mitään ammattitaitoa, eikä tietoa ei ole ikinä tehty. Esimerkiksi ove ei olla ikinä laitettu. Kuule, minä olen laittanut tää ovi esimerkki. Ikkuna lähtee, nosto-ovi tulloo. Lattialle tehdään nähtävästi jotain seiniä, totta kai jo pitäähän tuo tiiviiksi saada ja tuo ovi jostain, en tiedä miten se nyt ikinä saisi tiiviiksi, mutta tuommoinen saluuna-ovi aukeaa molempiin suuntiin, vanha ramppi on tosta. Tässä vaiheessa ollaan, että villotellaan noita 2 kerrosta villaa ja musiikkivehkeet löytyy. Isot. Tarkoituksena tämmönen harrastetalli tehdä tästä. Saa nähdä miten edistyy. Näettehän töökkiä, jos me muistellaan kuvata. Niin. Ei meillä ole oikeita mittatyökaluja. Se on ihan oikein. Kyllä sillä tarpeeksi missä. Nyt ollaan kipsilevyä halkaisemassa, että suohaan tuohon levy päälle. Sähköt pitää uusiksi vetää, että ihan ylös asti ei. Tossahan tuo raja näkyy tuolla. Sen myötäisesti männöö tonne ja no. Yritetään jotain tehdä. Ovihan tähän tuli, siitä puuttuu listat. Koitan muistaa kuvata nyt asioita, että miten menee. Tässähän nyt on miesluola, täällä peitellään jossain kohtaa nämä saumat ja ruuvireijät ja maalaillaan nähtävästi vähän pitkälti ja tummennellaan. Ja tämä on tärkeä. On hirvin kokoelma, että Katellaan mitä tulee näitä. Mä en ymmärrä, tuo puhuu jotain ruotsia, niin ei. Mä mittaan ruotsiksi. No niin, vähän vaan. Vähän vaan. No, ei täällä on tikka. No, ish. Ish. Pidänkö mä tiukemmin? Mä? Ei mitään pois. En mitään. Onko tää kivilattia vai? No, oisko se kivilattia kuitenkin? Muovit pitää tuohon seinään lyödä tietenkin ennen kuin lyövän tuon kipsilevyn. No tietenkin, mistä me mitään tiedetään, me vaan tehdään. Ainakin yritetään. No niin. Ja asian ideana on, että käytetään kyllä mahdollisimman paljon kaikkea, mitä täällä valmiiksi oli jo. Että. No. Sen takia voi näyttää, että villatkin on niitä palapeleistä tehty ja muuta, mutta käytetään mitä löytyy. Katsotaan mitä tullut. Pistähän se muovi siihen. Pistä. Tuut sä siihen pitämään vähän. Voi minä tulla jeesaan. Pitäisi olla 3-jalkainen kuvattaisi tääkin prosessi. Mulla on 3-jalkainen. Haepa 3-jalkainen. Mulla on niin iso pippeli, niin se on vaan 3-jalkainen. Leikataan. Meillä on muoveja, katkaistaan tuo levy ja lyövään siihen päälle. Siellä on muovit. Taas puhelin. Täytyy kuvata, kun ei ole 3 jalkaa. Se ei riitä se sinun letkus meille. Mulla on 3 jalkaa. No laita tänne se, niin se kuvaa sitten tässä koko ajan, kun tehdään, niin ei tarvi. Mitä ottaa kiinni? Shit. Pitää nyppiä niitä. Oot. Kyllä sitä kai vielä seinä saadaan. Katsotaan pitemmällä sitten, kun jonkun matkaa tehty. Tietenkin ja sitten kun me asennellaan, tää lähtee tää hökötys tuosta hiivattiin ja upotetaan ikkunaa tolle seinälle jonnekin. En tiedä mihinkä se Alex on vielä päättänyt mihinkä ikkuna menee. Niin asennellaan ikkuna tuohon
uusi ikkuna tuolle seinälle. Mihin me laitetaan kaikki roskat? Minä en tiedä, sä hamstrat kaiken, jos niitä tarviisikin. Mutta jos mietit tämä, sehän pystyy olla lattia yllällä. Tää Niin on tuohon vetin paksu ja se on koko kattotuoli. saatana hylly on semmosia. Ne kattotuoliin periaatteessa lattiaksi niinkö tuonne yläpuolelle. Niin, sitten. mutta Vaihtaa ei säästä. Onhan se ihan hyvää vaneeri. vaneeri. Niin, vaneerihan se on. Eikö se? Niin. Siinähän se sopii hyvin. Pitäisikö näitä heitä tonne muuta? Niin, voi niitä heitellä Vai sinne. niitä tarvii täällä kuitenkin. Ja ne on tiellä ja paljon. Ja tää kaappi pitäisi saada siihen nurkkaan, mutta se nyt, onko se maalauksen jälkeen vai nyt jo? Mitä? Tuo kaappi tähän. Totta kai se nyt pitää Ai, maalata. Niin, sitten jossain kohtaa maalata. Säälläkin on näitä saatana paska. Kato kun mä oon joskus ruvennut heittämään tänne. Nostetaan vaan tuo vaneeri sinne ja Miten leveä se on? tuo. Meneekö se tää väliin? En tiedä. Tuski. Ei näytä siltä. No, ehkä voi mennä just ja just. En kyllä usko. Kun kato, minähän tein tästä lattia. Mut se on Kokeilla. Ja täällä ollaan töitä tekemään. tekemässä. Heitellään vähän alkuun. Kato, pitäähän tää tupa lämmittää ennen kuin tonne viittii kylmään mennä töitä tekemään. Niin saatiin me mukitillinen tänne. On pahvia toistaiseksi nitojalla kiinni, että se on vähän siistimmän näköinen, mutta ei se nyt ole pahan näköinen muutenkaan. Itse tein ja säästin. Eikö hyvä? Eikö hyvä? Kohta lähdetään hommiin, niin kuvataan taas. Tänään? Niin. Ei ollut ihan uudestaan. Ei vielä. Näin. Noniin. 21. Lähdetään hommiin. Etkä halua etää. Suat sinä. Nauha loppuu. Ei, nyt ei kerkiä. Oliko iso etelä? Että nekki vähän varmaan huijaa, että mihin mä voin kävellä, ei tiedä. Sen takia, oi vittu kun säikäsin sen kun muukko. Luulet sä oot allalla. Oi. Sanohan nyt jottavut. Niin nuokkii. Mitä? Voitko se niiden päällä kävellä niiden koneiden? Mä en ole kun sä oot pakannut tehdä styroksia. Ai näitä päällä? Niin. En mä usko, kato, kun en mä tiedä mitä sinä alussa. No styroksia näitä. Niin, ei niitä voi. Ai niin, mutta kun sä oot laavuttanut tän metrin matkalta laavuttanut. Joo, ja kato, mähän tein valmis näitä, mutta sitten vittu näitä väliä oli ihan eri. Joo. Oho. Mutta kato tommonen saatana, missä kasva niitä vittu. Tai eihän noita saa saatana piiloa mihin. Tähän varuihin, Niin, mutta sit se on eessä, kun sinne pitäisi jotain pitkää tyytyä. Niin. Vai menisikö ne tänne, että mä työnnän se tästä läpi ja työnnän tostakin? Voisit, mä voin ottaa vastaan. Onnistu etua. Sitten täällä on tää riihen töppös. Täällä on tuo vastassa tullut. No voit siellä yrittää. Paljon sä tarvit tilaa? Tehdään tästä. Tänne. Työnnä tänne puolelle ja työnnetään siitä sinne suuntaan. Tossakin on tuo vitu valovalo sinne poikki. Tai siitä. No, ei nyt siellä. Joudut vaan yksi olemaan tekemään. Miehekkäitä ääniä. Ei. No uskallathan sä seistä siitä. Tää on palakin. No, eikö me nyt se yksi vaneeri voida sulle antaa, niin saat uskalla. Ei, tää ei. Jos mä sitä paksua annan sulle yhden, niin laitat sinne sen peremmälle, niin saat kävellä ihan perälle asti. Se on se tarkoitus, että sinne menee. Kato. Joo, no aina kun mä nyt sen yhden, niin saat sinne asti, niin helpompi minunkin vaan tulla jeesaa vielä niiden kanssa, niin tietää mihin asti. Joo. Tai minä uskalla tuohon, kun jousti äsken niin. No, Mä sen yhden annan, niin pistä sinne
Paljonko se on paino? Painahan se. Iso. Tämä. Mä luulen, että 15 kiloa. ehkä mä tarvin kato ruuvikone, että se pysyy. Että jos meni ihan sinne perälle, että ei tipata. Joo. Siinä on piikiset. Tuu. Häh? Tässä on naula pystyssä. Joo, lyö se pois ensin. Joo. Kun täällä yllällä on yksi. Mikä? Täällä yllällä nurkassa. Varoitus maan. Niin tossa. Oliko muita? Häh? Oliko muita? Mä näen noin 2. Mutta hei, tossa on muutama kappeekin. Häh? Mikä kappale? Tuossa seinän vastaan on paljon kappaleita. Niistähän me voitaisiin laittaa sinne. Nuo. Voidaan laittaa sinne. On ne. Niin. Joo. Josko nyt tulisi ylös asti? No. Ei. Mutta meinaatko kiippelä tikapulla? Pakko. Vai meinasitko, että mä vaan vedän sitä? Niin vaan veit se mahalle. Se on jompikumpi. Mahalas. No voin mä ojentaakin tätä. Kaatako kaljaa? Oi, varo. Ei nyt tää. Pistä nyt tohon. Älä laski. Ot. Joo. En saa se. Ota. Mitä sä et saa? Ei kunhan. Mä katsoin, että se on sulla pystyssä täällä. Ja en saa huuta. Ruuvikoneeko? Oota, en tiedä tarvitse. En mä usko. Häh? Jos se ylettää 2 tai 3 yhteensä, niin ei Mutta tarvitse. siellä päässä ei oo. Sehän ei olisi vaateessa se viimeinen. Mitä? Mitä sanot? Sehän on korkeammalla se viimeinen puu. Tämä. No eikö se ole? En minä. Näyttää siltä. Vitu. Apiina. Niin pitää siihen se kapea nostaa sivulle. Missä seisot nyt. Ei siihen leviä enää mahu. Ota. Onko tää puolet? Vai onko kapea? Kapea. Mutta tämä kato. Prym. Se on liian leviä. Jos siihen toisen leveä meinaa, niin se on liian leviä. Pitää se Kato, jos tänne menee kävelemään, niin se tiputtaa. Niin, ammuttaa kiinni. Mä annan sulle ruuvikon. Kannatan. Pakko, jos siellä meinaa, että siellä joutuu kävelemään sitten. Ei joutu, mutta onhan ne varmaan hyvä kiinni. Ei muuta tulevaisuudessakin, jos tää on autotalli ja muuta, niin kyllähän tuolla varastotila on. Ja kyllä se on hyvä silleen, että sinne saattaa joutua menemään kattelemakia siitä. No, mutta ruukaanko mä lopussa kiinni, kun ollaan laitettu muuta? No, näetkö silloin paremmin vai nyt näetkö paremmin ruuvata kiinni? Että missä menee ne palakit? No anna yksi kapeampi ainakin. Kapeampi. Ei. Tuo on sama koko. Joo. Nämäkin on liian kapeita. Ei sä haita. Niin. Ota se takana. Niin mä mietin, kumman mä nyt annan sulle. Kun saattaa olla kapeekin tuolta tulee enemmän, kun ne on palapeli tuossa hyllyssä. Joo. Voit tuoda se ruuvikone ja Joo. suht. Tää puoliksi on mun ohtalo. Joo ei, suht hyvät ruuvit. Ei tässäkään haita, jos on pieni rako. Ei haittaa mitään se rako, mutta laittaa silleen, että sitä jalka ei mahu välistä. Niin. Jos on niinku sopivasti. Joo. Eiköhän tuo. Oh! Sellaista hommaa. Jatketaan. Tosiaan. Unohtu sanoa, että Mitä? ne on siinä koneessa kiinni magneetissa. Ai nekö riittää tohon?
Mä nyt laitoin siihen kourallisen, sanoin, jos tarvit lisää. Niin, mutta nää onko nää... On se paksuudelta, on. Niin. Minä käyn kohta kuvaamassa tuolla. Minne? Sinne. Nyt ei uskalla mennä kuvaamaan, kun Aleksi on siellä aika vaarallisilla vesillä. Mitä? Ei mitään. Pieni hetki. Siellä se pimmeydessä on. Ne on tässä Ruuvimäen talo. Tuohon istutti nuo maneerit kattotuolien niin kuin väliikköihin, että pystyy kävelemään tuolla ylöllä. Muutenhan se olisi tuo miesluolan katto. Hei, se on kovin eristetty ollut muuten tuo kattokkaan tuolla miesluolassa. No, Finfom, se on hyvä. Tämähän on ihan... 5 senttiä kattaa vittu 20 senttiä villa. Kyllä. Niin, mutta että ei ole nyt ollut. Kui? No onks tossa jotain mukaan? On. No on se, joo. On Finfom. Joo. Mikä se on? Parok siinä lukki. Tuommoista rakennetta. Tästä lähtee vielä nämä röippelit vittuun ja koitetaan pyrkiä ne saada tähän sivulle. Vähän niinku toi yksi, mutta se nyt on vielä puolities. Tuonne sivulle pystyy ja... Kaikki tää paska pitäisi täältä pois saada. Mitenkäs päin mä kuvaan? Vaikka tästä. Tästä keskeltä pitäisi saada ja sitten me puretaan tuo hyllykkö. Tämä tästä. Missä te istuitte äsken kuvailemassa, katselemassa. Niin koko tuo hyllykkö tuosta hiivattiin. Meinasi tuhmia sanoja tulla, että anteeksi siitä. Eihän tämä lasten kanava tule olemaankaan, mutta... Oho. Onko näitä isoja vielä? On yksi. Joo, kun sitä... Ja yksi kapone. Saa toinen tähän. Joo. Selkäkippä, kun täällä pitää kurottaa saa. No sillä mä en sinne ylös tullutkaan. Sillä mä en sinne halunnutkaan. Niin, no sinä oot vähän vanhempi. Niin joo, mä voimakkaampi, et sen ei toiseksi nostaa tuohon hollille. Minä ne pitää vettä, saatana yhdessä. No hei, mä työnnän niitä aina, kun sä oot vetänyt. Ei mitään, jatketaan taas. Nostellaanko? Joo. Eihän tässä... Ei täällä enää mahu tikkaa olemaan. Se ei kaikki alas siinä. Sait sen toisenkin ohuen pois eestä. Mitä? Sait sen toisenkin ohuen siitä eestä pois. Mikä uhu? No minkä päällä seisoit aiemmin. Se ohut maneetti. Joo. Joo. Mä laitan kaikki nyt toisen tämän. Näin päälle. Nyt sä annat kyllä rumiimpaa pää ylös. No en minä kattonut kun nostin. Tuon minä sen käyn. Kunhan nostin. Niin että ei se varmaan oo tulossa. Ei. Sanoks nyt? Joo. Mitä sä sanoo? Niin, Elä vielä sitä. no eikä se nyt haittaa hommille nostaa. Mä oon kyllä nyt tilapuuta. Ei kun mä mietin sitä, että jos tulee semmonen samanlainen kuin äsken, niin voi hyödyttää se, että se tulee yhtä leveä. Paitsi ei. Jäikö tästä liian iso rakova? Joo, mä luulen. Kai tää nyt joutaa sinne ylös kuitenkin sivulle. No. Oi vitsi, en tiedä onko tää miten hyvä. No? Häh? No? Onko näitä välliä aika iso rato? No. Kuinka iso? Mitä? Mitä toi? Näitä väliä. Siihen keskelle. No onko se tulleen, niin saatko tuon poikittaa? Ei sitä ole niin pitkä. Niin mä menin se, että kyllä ne pitää kuitenkin ylös nostaa, niin onhan se siihen tänne sivulle työntää parasta. Pitää ylmestää.
sitten laitetaan vaan lisää päälle. On näillä kävellä. Mutta nyt kato, ei mitään hommaa. Lotta kattoo uusilla ikkunasta, kun katto jo rupeaa joustamaan. Vähän vittumaan. Vittu ja tikka. Mitä niistä? Mensin kaatua ne. No hyvä. Niin on. Mitä siinä voi jos vähän? Laitahan tänne päin nyt sitä vaneria. Niin vähän maa. Niin, katsotaan jos joku laudanpätkä sit lyövää, että saa sen niinku. Mitä? Lyö sit tänne päin sitä pikkuvaneria. Niin nuo. Ei vaan se. Tämä. Niin. Tuo on liian pieni rako. Mä sanoin, että silleen, että kenkä ei mahu väliin, niin silloin se on jo turvallinen. Niin, mutta haluatko sinne päästä? Joo. Sitten katsoo tuon nurkka Niin. kohan, niin laittaa jonkun laudan, jos jää jotain yli. Niin Oo, tossa ihan. on sekin aika pieni. Mitä mä tarvitsen? No kyllä mä veikkaan, että tarvii. Vittu. Kui? Ei oo niin paljon tilaa tuolla alhaalla. Tänne saattaa hyvinkin, että lyödään yksi V8 motti tänne ylös talteen. Mutta jos mietit sun takana, Niin. siinä tulee paljon pitää. Joo, mutta Tää olisi sitten, kato kun meillä on vittu ikkunatkin, niin tulisi vähän valloakin. Jos ei nyt keskellä yöllä kaikki hommat tehdä. Milloinka sitten muuta kuin yöllä? No tuo ei ottanut mihinkään. Kyllä se uppuu. Tähän on vaan lattiota sitten kanssa, että ei ne liuku mihinkään. 2 kirua niin pitää paikalla. Ei liukumaan kyllä yhtään. No on tää vahva kuin mitä. Niin on. Tätä. Ja onko vielä vesimanairia tai vesitiivistä silleen, että tosta se onkin saanut tehtyä ulkovuorosta tai mitään, vaan se on helvetin kallista. Joo. Jos on sitä vesitiivistä, niin se on vitun kallista manairia. No, mennään näillä. Mä oon alas. Saatko tämän mukaan? Saan sanoa sen meitä. No piti mun pari ensimmäistä askelta ottaa, niin kehtaa yhdellä kerralla laskea. No on tuo jo paljon parempi. Saadaan loput sitten ylös. Eikö oo hyvä? Saatiin me 2 vaneria. No melkein 3 vaneria yhteensä pois tuolta. Ei tuntuuko, että on tila. No ei vitus. Tällä ei tapahtunut mitään. Kyllä mä sanoin, että se on tuo kaappi ja nämä kaikki pikkuriman paskat. Että Se on nämä... Et ottanut sitten... Ai vittu. Sä nurkka perseen. Näitä pieniä rimoja kun saadaan tästä. Tästä keskeltä nämä kaikki, ties mitä romuja täällä on. Sähköpotkulauttaa ja kaiken näköistä. Niin. Sais purettua noita. Tosiaan, Tää on ruuvattu. Ei vittu. Ruuvattu. Joo. Niin tosiaan aiemmin loppu akku tuossa ja piti hetki lattailla, niin tässä ollaan. Et sä on muuta kuin ryyppänyt saatan. Saatettiin pari olutta ottaa tuossa. Pari? Me otettiin niin pitkältä akkua täällä. No ei se 70 päästä akku, mutta hitaalla latuurilla olisi se omalla ollut jo täynnä, mutta keräillähän näitä romuja nyt. Ryobi laulaa, niin se on hyvä merkki. Kato, mutta... tää on se kakkosko. Niin? Tuo. Jep. Tuo. Nyt ruvetaan siivoamaan. Mä joon pitää 3 jalkaa tuohon nakkasta pöydällä, niin katteletteko me tässä... Ei jumala, sama jatku. Eiläkään ei ollut siitä 3. mitään hyötyä. Kysy Lota. Sillä ei ole väliä mitä nainen siihen sanoo. Ei se kameraa pitele kuitenkaan pysty se. Minä rakennan tuohon 3 jalaa, niin me ruvetaan roijaamaan paskoa. Näettepähän sitten. Ota jälkeä etukuva. No kyllä se vähän niin kuin tässä tuli samalla, kun tää on video. Siinä on monta kuvaa, tiedätkö, 1 sekunnissa. Vittu. Siitä, kato. Hanskat kätteen ja kun vetoin.
Sä oot varmaan polttanut. Tossa on kaksi. Hei, mä tuun kohta, Arto. Mihin sä lähet? Mä menen Kaljalle ja Pissille ja... Kaljalle ja... Vittu, mä lähden mukaan. Noniin. Huomaatkin, miten paskaa täällä haisee. Tosiaan tuohon äskeiseen, niin nyt saatiin vähän tilaa tähän keskelle. Täällä on joku säästökasa. Nää menee vielä seinän sisään tämäkin. Elähän sanoo, mutta nyt saatiin tilaa sille. Tuo kaappi lyövän kohta kuvata, kun lyövän kiinni. Ja saapahan tätä hyllyä lähtee tyhjentämään ja purkamaan. Täällä on kaiken näköistä vanhaa paskaroinaa. Siellä on jotain puolikiinteintä. Mitä hälliä? Kerto. Eikö nää ipsiruuvit riitä? Riittää. Ootko vaan? No kun ne menee siihen levyyn ja ne menee pikkusen siihen. Niin, mutta onko tässäkin se? Ei mieltä, mutta täällä on kylki täällä kanssa katsomaan vaan vitun ruuveja. Otahan nyt. Mä oon katkennutkin. No tossa on yksi. Vittu, on väärä. Täällä on 3 katkennut. Mitä on katkenut? No vittu, kaiken ruuveja. Tehdään näistä naulatot. Se on hyvä. Se tulee siihen reunaan kuitenkin. Meillä on naama. Ja siellä pohjaa saa. Pää niin se on. Onks tuo se pohja? Mikä pää siinä? Ei näissä oo päätä, kun ne on katkenneet. Voi vittu, ai ne? Ei. No sit. Ne on ihan tyhjiä. Yksi on. Torksilla. On väärä. Ei, mutta koneessa on. Tuu alas. Yritä ainakin. Onko suoras? Oho. On. Prikulee vaaterisa. Ei. Nyt pitää Ja pitää sensuroida, vittu. Mitä vittua, Alex? On enää valkoiset. Mitä sä oot syöty? Voi vittu. Ja sensurointi. Mitä? Ja ei mitään. Tähän on askertelu saranaa, mitä tossakin on. Tää on kyllä ihan vitun mätä. Onko tossa mulla se